pelas, mitä tää minun käyttäjä sanoi, jos minua ottaa kuvaus. Okei. Okay. Okei, okay, ja se on taas se terveys kaikille subscribers. Mä oon täällä taas. Nyt pelataan Tatu pelaan kanssa. Speak on sales! Wii! Wii, moro! Moroksi, toroksi, toroksi, toroksi. Ostetaan poroa. Hei, tää pitää suojella. Okei, suojassa se. Mulla ei oo manaa. No voi kekkeli. Annatko mulle? Tuu tähän alas. Ole hyvä. Katsotaan mitä tää toimii nyt kun... Redikö? Mitä se lakaa? Mä pitäisikö muuttaa tää mun virtajohto pois? Kokeillaanpa sitä. Näin. Onpas meillä trapit. Sulla se video päällä vielä on. Ja tästä taas se ääni sitten kuuluuko se siinä. Okei, no pitäisikö me ottaa kokonaan tää etäyhteys pois? Mä olisin just yrittänyt ehdottaa, että olisin laittanut tilin tähän sun pleikkariin ja sit sillä ei olla. Joo, ei ehkä. Eikö? Ei.